Aika nätisti kiinni. Täällä on tulossa toinen toiselle. Hän kelaa. Perään, tärkeä. Uusinta tärkeä. Laskela. Ei noin. Nyt otetaan mikä tonne sivulle tyyli. Tai sitten on vaan niinku... Nyt kun sinne tarjoaisi jotain herkkupalaa tuonne 15, niin se voisi joku vaikka tärpätä. Kun meinaan nyt niin sukseen, en tiedä onko se herkkupala tuolla kauempana. Jätket vaan haaveilee, niin täytyy täällä jonkun tehdä jotakin. Onko haavikala? Oho! Ei välttämättä tuu ekalla haavikalla. Varmaan vieläkään. Tee vielä kerran. Voi mene vaan tonne. No niin, metripölli. Kyllä. Sitten tehdään sellainen juttu, että otan täältä molski esiin. Perkisvärin 20 kun lyö 500. En mä osaa sanoa värien tai malleja. Tai tuo oranssimuskaselle käppi, mikä se nyt on oikein nimi. Sieltä voi kaivella sellaiset pitempivartisetkin tongit siellä niin kuin hollille. Nää on vähän... Siinä on oranssikahvaset, sinikahvaset ja... No niin. Takaisin.